Hei hei! Johtoryhmä on tärkein johtamisen työkalu. Strategian implementoinnin sisällä johtoryhmän yhteistyö ja vuorovaikutus korostuu. Omasta kokemuksestani tiedän, miten valtavan iso merkitys tuloksiin huonolla tai hyvällä johtoryhmätyöllä on. Hyvässä ryhmässä muun muassa tuodaan avoimesti perusteltuja mielipiteitä esiin, kuunnellaan aktiivisesti ja ajatuksia pystytään myös rakentavasti kyseenalaistamaan. Lisäksi tietoja jaetaan pihtaamatta. Kehitetään olemassa olevia ideoita eteenpäin ja nähdään mahdollisuuksia. Myös tuntemuksista ja fiiliksistä puhuminen kuuluu asiaan. Miten johtoryhmän toimintaa voidaan sitten parantaa? Johtoryhmäkin on ryhmä, jota ryhmänjohtaja johtaa. Johtoryhmä ei osaa itsekseen huolehtia itsestään. Aidolla avoimella keskustelulla saa asioita jo paljon auki. Ja kirjaamalla halutut yhteiset pelisäännöt saat ryhmän myös pitämään niistä kiinni.